Morjesta ja tervetuloa Lihanujan kanavalle. Mitäs piditte uudesta introvideosta? Mulla kävi pieni källi nimittäin vanhan videon kanssa ja mä menin poistamaan sen, joten mä joudun hätäpäissä sitten kuvaamaan teille uuden intron. Joten kommentoikaapa alle, miten mä toivottu uudesta introvideosta. Lisäksi Postelioni tiputti postiluukusta kirjekuoren, eli täällä nyt on odottavasti se, mikä puuttui edellisestä päivitysvideosta, se elokuva, joten avataanpa, tai minä itse asiassa vähän jo avannut tätä kuorta, mutta mennäänpä tuonne pöydän ääreen ja katsotaan tarkemmin, mitä sieltä löytyy. Tervetuloa mukaan. No niin, terve vaan ja tervetuloa tänne olohuoneen pöydälle. Toivottavasti ääni kuuluu kohtuullisen mukavasti sinne teille. Mutta ajattelin, että tässä lähempänä pöydän ääressä on helpompi käydä lävitse tämä julkaisu, koska tämä vaatii mun mielestä tämmöistä erityishuomioa. Kyseessä on elokuvan Beastmaster ja Vinegar-syndromen versio. Eli tämä on nyt ensimmäinen Vinegar-syndromen julkaisu, mikä meikäläisen kokoelmaan tuli nyt. Ja todella hieno heti tämä kansitaide tässä. Tässä on tällainen embossed, niin kuin kohokuvioitu tuo Beastmaster-logo ja nämä tekstit tässä ja muuten tämä tämmöistä mattapintaa. Lisäksi takakannestakin löytyy hienoa taidetta ja varmasti elokuvan nähneille tuttuakin hahmoa. Itse en ole tosiaan Beastmasteria nähnyt koskaan ja tänä olen monta kertaa halunnut kokoelmaani hankkia ja nyt sitten tuli mahdollisuus internetistä itse asiassa aika hyvänkin hintaan tämä sitten huudettua. Tämä oli ihan muoveissa avattuna, mä tästä otin kääreen pois päältä, se oli täällä sliparin alla ja sliparista puheen ollen otanpa slipari pois tästä ja laitetaan vaikka tuo tuonne odottamaan. Eli sitten sisäpuolelta löytyy ihan tämmöinen tavallinen Blu-ray-kotelo, toki sillä erotuksella tässä on 4K Ultra HD, eli tässä on 4K Ultra HD-versio elokuvasta, lisäksi tässä on kaksi Blu-ray-levyä mukana. Ja mullahan ei tosiaan 4K-soitinta ole, tai eikä lihanuijattarellakaan, eikä meillä siis ei ole kotonamme 4K-soitinta, mutta se ei haittaa. Koska tässä tosiaan tulee mukana noi Blu-rayt. Ja tuleepa sitten jossain kohti hankittua kuitenkin se 4K-soitinkin meidänkin talouteen aivan varmasti. Ja kuten takakannesta näkee, täällä on special-materiaalia vaikka kuinka paljon. Eli tässä on täysin uusi 4K-scan The Beastmaster-elokuvasta. Ja lisäksi tässä on huikea määrä muuta ekstra-materiaalia. Täysmittainen dokumentti, täysin uusi dokumentti elokuvan teosta, jonka on sen niminen kuin The Beastmaster Chronicles, joka on Elia Drennerin ohjaama. Lisäksi täällä on The Saga of the Beastmaster, an archival making of documentary by Perry Martin. Sitten on 8 mm videomateriaalia, vanhaa semmoista elokuvan kuvauksista. Sitten on vaikka kuinka paljon muuta ekstra materiaalia. Ja tämähän on tosiaan Don Coscarellin elokuva, ja sehän on aika monelle teille tuttu varmasti Fantasm-elokuvasarjasta. Ja tässä on muun muassa naispääosassa Tanya Roberts, joka on siis esimerkiksi tuosta Tourist Trap-elokuvasta, joka sattuu olemaan mun lempi kauhuelokuvia kautta aikoja, niin hän on mukana tässä elokuvassa. Ja lisäksi sitten John Amos on mukana tässä. Mutta sitten kun avataanpas tätä kantta sitten vielä, eli täältä löytyy sitten nämä itse levyt. Eli tämä heti Ultra HD-levy tämmöisellä kannella, artworkilla, ja kun käännetään, niin täältä tulee sitten nämä Blu-ray-levyt, eli tässä on Blu-ray-levy 1, jossa on originaaliversio elokuvasta. Sitten tässä itse asiassa Blu-ray-levy 2 on uusilla ilmeisesti efekteillä tehty versio elokuvasta. Mä oikein tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta siis se on Don Coscarellin hyväksymät efektit elokuvassa. Että
tietäjät voi sinne kommentoida, että mitä se tarkoittaa. Mutta siis mä ymmärsin, että tässä oli kaksi eri versioa tästä elokuvasta. Tämä alkuperäinen, joka on 4K-skanni, ja sitten on tämä uusilla efekteillä oleva elokuva. Ja sitten tosiaan nämä on niinku, siis ladattu täyteen ekstra materiaalia, kuten jo kävi ilmi. Täältä voidaan sitten katsoa tämä kääntökansi, eli tässä on tosiaan kaksi eri kansitaidetta. Tämäkin on todella tyylikkään näköinen, vähän tuommoinen Conan Barbari-henkinen tosiaan, ja sitten tässä olikin tuo toinen. Tämä itse slipari on todella kovaa laadukasta pahvia, tämä on ilmeisesti hyvin tyypillistä Vinegar-syndroomen julkaisulle. Kuten jo kommentoin, niin mulla ei ole aiemmin ollut yhtään tämän kyseisen julkaisen elokuvaa hyllyssä, mutta todella laadukasta. Ainut, mikä tässä nyt oli käynyt vähän ikävästi postiluukusta, niin täältä oli nuo pyöristynyt tämä toinen sivu, niin tuo itse kotelo ei kovin helposti meinaa tänne sujahtaa. Että siitä nyt pieni miinus kyllä postelijoonille, mutta koska tämä oli kyllä ihan hyvin pakattu, kun tämä mulle tuli, niin ei voi itse pakkausta kyllä tästä syyttää. No niin, eli tässä tämmöinen nopea pieni päivitysvideo yhteen elokuvaan liittyen. Niin mä halusin tehdä tästä tämmöisen vähän spesiaalimman tosiaan jakson, koska tämä elokuva oli mulle semmoinen, mitä mä oon odottanut kuuta nousevaa, ja nyt löysin vihosta viemään tästä hyvän julkaisun itselleni hyllyyn. Niin halusin tästä tehdä tämmöisen vähän spesiaalimman videon. Pahoittelen myös tähän videon loppuun nyt vähän tämmöistä väsähtynyttä olemusta, niin mä oon ollut vähän sairaana tässä, mutta halusin nyt kuitenkin kokeilla, että jos multa löytyisi energiaa videon tekemiseen, ja pahoittelut myös kaikista virheistä, mitä tälle videolle nyt mahdollisesti tuli. Mutta hei, kiitos kun katsoit videon, tilaa ihmeessä kanavaa, jos sisältö kiinnosti, ja mun nimi on Lihanu, ja me palataan ensi videolla pariin. Ei mitään muuta kuin keep strong, stay metal, and keep watching movies, as you always do. Nähdään. Se on morjesta.